Hyvää iltaa, arvoisa yleisö. Tervetuloa sekä teille täällä Suomen Pankin rahamuseossa, että teille, jotka seuraavat tätä tilaisuutta netin kautta. Olen Rickard Brandä Suomen Pankin viestinnästä. Teemana tänään on historiaseminaari ja merkkihenkilönä on Ele Alenius. Tämän tilaisuuden juontaa pääjohtaja Erkki Liikanen ja hän haastattelee valtiotieteen lisensiaatti Kalevi Kivistöä sekä dosentti Antti Kuusterää. Meillä on siis tämä suora nettilähetys ja tästä julkaistaan myöhemmin myös tallenne. Että mä pyydän, että kaikki puheenvuorot esitetään mikrofoniin, myös yleisön mahdolliset kysymykset. Tilaisuus alkaa. Erkki, ole hyvä. Tervetuloa ja hienoa, että Ele Alenius pääsi myöskin paikalle, mutta me sovittiin Elen kanssa, että me puhutaan ihan vapaasti siitä huolimatta. Tästä tulee oikein mukava hetki. Molemmilla vierailla on eri syy. Antti Kuusterä on toinen Suomen Pankin historian kirjoittaja. Hän on käynyt kaiken, mitä paperilta löytyy Elen historiasta Suomen Pankissa ja tietää kaikki. Ja sitten Kalevi Kivistö taas heilitti monta yhteistä asiaa Elen kanssa. Hän on ollut Eskodelan puheenjohtaja Elen jälkeen. Ja mielenkiintoista muuten, että heitä yhdistää myös toinen asia. Molemmat ovat istuneet Koiviston hallituksissa. Semmoisia, jotka istuneet Koiviston hallituksessa, niitä tietysti on monilta kyselty kaikenlaista. Ehkä palataan tähän myöskin myöhemmin. Mutta lähdetään liikkeelle videolla. Meillä on nimittäin Harri Holkerista pidettiin täältä samanlainen ilta. Nyt löytyi yksi video, jossa Harri Holkeri luonnehti Ele Aleniusta. He olivat Suomen Pankin johtokunnassa yhtä aikaa. Ele Alenius on poliitikkona tietysti hyvin vaikeasti selitettävä. Häntä ei pysty sijoittamaan ihan tavanomaiseen poliittiseen kaavaan, mutta jos se on pakko tehdä, niin hän on itsenäinen vasemmistolainen. Ja hän on, niin uskon myöskin omasta mielestään ainakin, periaatteellinen sosialisti. Minä kun vähemmän ymmärrän tuota sosialismia, niin minä sosialistin sijasta näkisin hänessä humanisti. Mitä mieltä olette tällaisesta puheenparsista hänestä, että hän tavallaan vähän niin kuin hento ja idealistinen silloisen kovan 70-luvun reaalipolitiikan maailmaan? No näin voidaan tietysti sanoa. Ihminen saattaa joutua antamaan itsestään jonkun tietyn kuvan, mutta kun olen kuitenkin voinut hänenkin toimintaansa jo yli 30 vuotta seurata, niin kyllä hänestä, jos kenestä, löytyy myöskin tiettyä kovuutta. Ja sanoisinko peräänantamattomuutta, kovuus on ehkä väärä sana, mutta nimenomaan peräänantamattomuutta hän kyllä aika ihailtavasti monessa asiassa edustaa. Millaisessa tilanteessa esimerkiksi hän voi olla kova? Kyllä hän on uskollinen omille aatteilleen ja ihanteilleen. Ja lisäksi hän on ihanteellinen työtoveri. Jos on jostakin asiasta sovittu, hän puolustaa sitä sopimusta loppuun asti. Silloin 70-luvulla olitte kokoomuksen puheenjohtaja ja Alenius oli SKDL:n puheenjohtaja. Niin olitte hänen poliittinen päävastustajansa. Niin pelkäsittekö, että Suomi siirtyy sosialismiin Aleniuksen johdolla? Ei sitä todellakaan sillä tavalla tullut mietityksi. Minä olin mielellään hänen kilpailijansa. Mutta ajatus, että hän olisi nimenomaan minun vastustajani, on jossain määrin vieras. Totta kai se tavanomaisen sanaston mukaan oli sitäkin. Se sosialismi, jota Ele Alenius muun muassa kirjoissaan kuvasi, jos se ylipäätänsä olisi mahdollista, niin en minä usko, että se nyt niin kovin suuri onnettomuus olisi ollut silloinkaan. Mutta minä puolestani taas yritin nähdä maailman vähän ehkä vähemmän ihanteellisesti kuin mitä Ele Alenius tavoitteli. Minä tulin ottaneeksi huomioon omissa arvioissani myöskin, että ihmiset eivät ole niin hyviä kuin mihin Ele Alenius nähtävästi perusti omat käsityksensä. Tai ainakin hän toivoi, että ihminen voisi muuttua. Meillä oli siinä vaiheessa, kun me jo 70-luvun lopulta lähtien olemme täällä
yhdessä toimineet ensin pankkivaltuusmiehinä ja sitten 77 Ele ja minä 78 johtokunnan. Meillä oli tässä mielessä yhteinen puoluekanta ja se oli ja on Suomen Pankki. Eli alennushan tuli julkisuuteen 1965-66. Oli Mikkelissä lukion ensimmäisellä luokalla ja muistan, kun hän esiintyi vaalitentissä yhdessä Arne Saarisen kanssa. Ja loppuun sitten historiaa. Hän tuli sitten Paasion hallitukseen, oli pitkä kiista, tuleeko Eskodel mukaan vai ei. Päätyi siihen Eskodelle, tuli hallitukseen ja Ele oli yksi näistä kolmesta ministeristä. Kun sitten Koiviston hallitus muodostettiin 2 vuotta myöhemmin, Eskodel jatkoi. Kaikki muut vaihtuivat Eskodelle ministeristä, mutta Ele jatkoi. Kalevi Kivistö, sinä tapasit ensimmäistä kertaa noina aikoina Ele Aleniuksen. Mikä mielikuva jäi? Joo, noina aikoina Jyväskylään oli hiljattain perustettu akateeminen sosialistiseura. Ja silloin, kun näitä yliopistopaikkakuntia ja niissä tämän tyyppisiä yhteisöjä syntyi, niin syntyi myöskin sosialistinen opiskelijaliitto, jonka ensimmäinen puheenjohtaja Ele oli. Ja niissä yhteyksissä varmaan tapasimme, ja sitten muistan erittäin hyvin tuon vaalitentin silloin maaliskuussa 66, jolloin Ele ja Arne Saarinen edustivat siellä SKDL. Se oli kahdesta syystä hyvin jännittävä vaalitentti. Ensinnäkin tietysti siitä, että miten kaverit pärjää, ja toiseksi siitä syystä, että Suomen Pankki oli niin aikoina saamassa yhden tulevan uuden työntekijän. Ja tentti meni hienosti ja 2 tuntia tentin päättymisen jälkeen sitten iloinen perhetapahtumakin tapahtui, että se jäi todella mieleen. Ja se, mikä siitä jäi erityisesti niin kuin Elen sanomana mieleen, oli se, että kun SKDL:stä puhuttiin usein niin kuin yhteiskuntavastaisena voimana, niin Ele sanoi, että me emme ole suinkaan yhteiskuntaa vastaan, vaan olemme oppositiossa yhteiskunnallisia epäkohtia vastaan, jotka haluamme korjata. Ja minusta se oli erinomaisen hienosti kiteytetty se sanoma ja samalla sitten pohjusti myöskin sitä ilmapiirin muutosta, mikä suhteessa SKDL sitten seuraavina vuosina tapahtui. SKDL oli oppositiossa ollut sitten 40-luvun jälkeen, että tässä oli todella pitkä kausi 50- ja 60-luvun vuoden 66 saakka. Miten arvioit tuota hallituskautta? Odotukset oli varmaan valtavat. Odotukset oli valtavat, koska oli melkein 20 vuotta siitä, kun SKDL oli niin kuin itsestään selvästi suljettu hallitusvastuun ulkopuolelle jopa vuonna 1958, jolloin tuli vasemmistoenemmistöinen eduskunta, ei ollut puhettakaan, että SKDL olisi silloin voitu ottaa hallitukseen. Ja kun se sitten tapahtui vuonna 1966, niin nämä odotukset tietysti SKDL:n omassa kentässä oli ihan pilvissä. Ne oli todella suuret ja ajateltiin, että nyt nämä 3 ministeriä hoitaa asiat, mutta kun se aika oli sellainen, jolloin tapahtui valtavan suuret yhteiskunnalliset murrokset, tämä nopea rakennemuutos ennen kaikkea maaseudulla, siellä ammattiyhdistelmien häviäminen ja hyvin runsas muuttoliike Ruotsiin. Siinä, ja valtion talouden ja julkisen talouden ongelmat oli todella suuret, niin voi ymmärtää, että siinä oli niin kuin todella haastava tilanne myöskin SKDL-ministeriölle, niin kuin koko hallituksellakin. Muistan, että Koivisto sanoi, että hän katseli joskus valtiovarainministeriön ikkunasta ulos niinä päivinä, kun hallitus oli muodostettu, ja sanoi ääneen itselleen, että minkä takia minä olen täällä, koska ties tarkkaan, miten vaikea se tilanne oli. Siellä oli yksi sellainen iso asia, oli, kun tehtiin näitä suuria vakautussopimuksia, että irrottauduttiin indeksiehdosta. Se oli mielestäni iso asia, koska Assilla hyvä muisto sikäli, että kun me oli Suomen Pankin 200-vuotisjuhlat 2011, ja sitten iltapalalla istuttiin samassa pöydässä, niin Ele Alenius ja Mauno Koivisto käsitteli edelleen sitä indeksiehtoa. Joo, tämä indeksisidonnaisuuksien purkaminen, Liinamaa-sopimukset ja tämä tulopolitiikka ylipäänsä, niin sehän tuli silloin kuvaan mukaan ja oli tietysti Suomen talouden vakauttamisen kannalta äärimmäisen tärkeä kokonaisuus. Mutta siitähän sitten
parta pärisi ainakin parikymmentä vuotta sitä tulopolitiikasta, että onko se oikein vai väärin. Mutta silloin indeksiehto nyt taitettu indeksi, että aina indeksit on suuria kestoaiheita. Kyllä. Antti Kusterä, mikä on Elianeuksen tausta? Mehän tiedettiin se, että hän oli taidekauppias, mutta mitä muuta aikaisemmin? Mistä hän tuli? No, hänen taustansa on aika poikkeuksellinen siinä mielessä, että hänen vanhempansa Tampereella isä oli muurari 1920-luvulla, ja jo silloin työn ohella suoritti ylioppilastutkinnon, ja sen jälkeen sitten siirtyi Helsinkiin pystyäkseen opiskelemaan filosofian maisteriksi. Ja mä luulen, että jos ajatellaan 20-luvun Suomea, niin hirveän yleistä ei ollut tämmöinen, että on tämmöisestä työstä pystynyt työn ohessa opiskelemaan. Samalla hänen isänsä valmistuttuaan, hän oli vasemmistososialisti aatteellisesti, niin hän joutui ikään kuin työkieltoon. Hänen oli hyvin vaikea saada töitä oikeistolaisessa Suomessa. Ja mä luulen, että tämä on heijastunut kyllä koko suvun jatkossa ja pojankin jatkossa, että tämmöinen tietty ulkopuolisuuden tunne. Ja tämä, että tämä taidekauppa tulee kuvaan mukaan, niin nimenomaan hänen isänsä perusti sen siinä vaiheessa, kun hänellä ei ollut oikeastaan muuta työtä. Muistan, kun mä Eliältä kysyin, kun oli tullut eduskuntaan, kerron, että miten se taidekauppa kannatti. Ja hän sanoi, että jos olisi kylmempi luonne, se olisi voinut kannattaa vielä paremmin, koska kun taiteilijat tulee myymään tauluja, niin on yleensä aina hätää, rahapulaa. Ja ne myy melkein mihin hintaan tahansa, mutta hän ei raatsinut käyttää tilannetta hyväkseen. Eli Alennus väitteli 58 kansantaloustieteestä tohtoriksi aiheesta kansainväliset pääoman siirrot työllisyyspolitiikan välineenä. Miksi tämmöinen aihe? Se kuulostaa aika modernilla tänäänkin. Se on, ja itse asiassa siinä aiheen valinnassa varmaan näkyy Eli Aleniukselle tyypillinen piirre, että oikeastaan kaikissa hänen kirjoissaan tulee esiin tämä globaali maailma. Hän yhdistää Suomen poliittiset tapahtumat hyvin johdonmukaisesti aina siihen, mitä tapahtui muualla. Ja myös kun hän tekee analyysejä taloudesta, niin hänellä on hyvin näkyvästi kansainvälinen talous siinä mukana. Ja 50-luvun alussa konkreettisesti nähtiin, miten Marshall-apu oli saanut Euroopan ne valtiot, jotka avussa oli mukana, niin hyvin nopeasti jaloilleen. Ja talous oli lähtenyt pyörimään. Ja hänen ideanaan oli, että olisi saatava aikaan semmoisia instituutioita, joissa ylijäämäiset taloudet pystyisivät sitten luotoin sun muita järjestämään näiden alijäämäisten talouksien kysynnän kuntoon ja sitä kautta talouden kuntoon. Noin hyvin yksinkertaistetusti tämä oli ilmeisesti se perusajatus. Kuka oli vastaväittäjä? Veikko Halme Turun yliopistosta. Mauno Koiviston kavereita Turun ajoilta. Täällä historiasta löytyy mielenkiintoisia yksityiskohtia. Kun Eli Alenius teki lisenssityötä, niin sen ohjaaja oli Vilho Annala. Hän oli IK:lla johtaja noihin aikoihin. Se on aika mielenkiintoista, mutta kirjassa ei näy mitään niin kuin happamia siitä. Että ilmeisesti se oli niin kuin ammatillinen työsuhde. Mutta sitten siellä tulee sellainen kohta, joka vähän jäi kaivamaan, että kun hän oli väitellyt tohtoriksi, niin Hugo Pipping, joka oli professori, tarjosi hänelle assistentin tehtävä yliopistolla. Sitten muutama viikko ei kulunut mitään. Eli Alenius meni kysymään sitä, niin Pipping kertoi, että nyt minulla on kerrottu niin, että jos tämmöinen poliittinen henkilö kuin Alenius tuli laitoksen palvelukseen, sen rahoitus voi vaarantua. Mitäs tästä voitaisiin vetää johtopäätöksiä, Antti? No, ilmeisesti tilanne siinä vaiheessa oli vielä aika herkkä. Eli Aleniushan oli liittynyt heti opiskelemaan tultuaan akateemiseen sosialistiseuraan, joka ilmeisesti yliopiston päättävissä piireissä ei ollut mikään meriitti, pikemminkin dismereitti. Mutta toisaalta on huomattava se, että Hugo E. Pipping oli ymmärtääkseni tämmöinen tyypillinen ruotsinkielinen liberaali, joka mielellään olisi tähän rekrytoitiin suostunut. Kyseessähän oli silloin juuri suunnitteilla olevan osuustoimintainstituutin perustaminen, jonka johtajana Pipping sitten tämän professuuriviran lisäksi toimi. Ja muistaakseni Laakkonen valittiin sitten ideologisesti puhtaana.
No nyt kun olet lukenut sitten väitöskirjan, niin miten arvioit, onko se nyt sitten marxilainen vai keynesiläinen vai mitä oppisuuntaa se edustaa? No mä luulen, että marxilaisuutta siitä ei juurikaan löydä, että kyllä se on enemmän keynesiläinen. Mutta jos mietitään silloista Helsingin yliopiston valtiotieteellistä tiedekuntaa, ehkä vahvin professori oli Bruno Suviranta, mutta hän oli silloin jo kauppakorkeakoulun kanslerikin. Hänellä ei varmaan ollut paljon mielenkiintoa. Ja sitten varsinaisina professoreina olivat mainittu Hugo E. Pipping, joka oli itse asiassa pankkihistorioitsija lähinnä, ja sitten Vilho Annala, ja sitten finanssiopissa Matti Leppo. Niin mahdollisuudet marxilaisen väitöskirjan tekemiseen olisi ollut varmaan mahdottomat. Mennäänpä sitten seuraavaan vaiheeseen, kun palataan vielä tähän siirtymiseen valtakunnan politiikkaan. Siitä meillä on toinen video täällä. Katsotaan se. Jos mä voisin lähinnä sitten puhua tästä 60-luvun. Jos mä voisin lähinnä sitten puhua tästä 60-luvusta, jolloin minä tulin mukaan niin varsinaisesti SKD:llä johtoon. Niin uskaltaisin sanoa näin, että minut valittiin ja ensinnäkin minua pyydettiin SKD:n pääsihteeriksi ja kun minä sitten lopulta suostuin pitkän harkinnan jälkeen, niin minut sitten valittiin varmasti siitä lähtien, että ymmärrettiin, että minä edustan toisenlaista ajattelua. Silloin oli SKD:n jäsenistö ja suurimmassa osassa SKP-jäsenistöä tarve hakeutua uudelle tielle. Ja siltä pohjalta niin minutkin sitten valittiin. Ja mun oma lähtökohtani, niin mä lähdin rakentamaan tiettyä strategiaa. Ja siinä strategiassa niin hyvin olennaisena oli yhtäältä, myönnän sen, että minulla on aina ollut tämä sosialistinen ajattelu, mutta toisenlaista sosialismia kuin neuvostososialismi oli edustaen, niin lähdin siitä, että suomalainen sosialismi voi syntyä ja rakentua ainoastaan demokratian pohjalle, kansan enemmistön tahdon pohjalle. Jos loogisesti ajatellaan, niin se ei olisi ollut tällainen niin sanottu kansandemokratiastrategia, aivan, vaan tämä suomalainen oma tiemme. Nyt. Tässä tulee eräs tekijä. Ja nyt uskaltaisin väittää näin, että mä olen enemmän ollut strateginen ajattelija kuin esimerkiksi käytännön poliitikko. Nämä käytännön sinänsä tärkeät asiat, totta kai. Niin mä lähdin siitä, että meidän liikkeessämme on ihmisiä, jotka hallitsevat monia niitä asioita paremmin kuin minä. Mutta mä keskityin enemmän tähän ideologiaan ja strategiaan. 9 kirja sosialistiseen Suomeen ja sitten 5 vuotta myöhemmin suomalainen ratkaisu. Mitäs Kalevi Kivistö sanoisit näistä kirjoista? Ne oli erittäin tärkeitä kirjoja silloin 60-luvun lopulta 70-luvulla. Niitähän oli edeltänyt se keskustelu, jonka Ele pääsihteeriksi valittuaan joutui käymään tuolla eteläisessä kaupunginosissa sijaitsevan lähetystön edustajan kanssa, jossa nimenomaan niin kuin neuvostoliittolaiselta taholta vaadittiin, että pitää lopettaa puhe vasemmiston yhteistyöstä ja yhteistyösuhteet on sallittuja ainoastaan TPSL:ään ja keskustapuolueeseen. Ja Ele totesi silloin, että jos tätä SKD:llä tätä haluaa, niin sen täytyy vain vaihtaa pääsihteeriä, että hän ei ajatuksistaan luovu. No hän kehitteli sitten edelleen näitä ajatuksia molemmissa näissä kirjoissaan nimenomaan siltä kannalta, että miten tällainen itsenäinen suomalainen, Suomen olosuhteista lähtevä ja nimenomaan demokratian perustalle rakentuva yhteiskunnan kehittäminen on mahdollista. Ja se oli hyvin mielenkiintoisella tavalla kytketty sitten siihen kehitykseen, joka maailmanlaajuisestikin tapahtui. Muistan, kun me istuimme silloin, kun lisenssiaattityöni oli tarkastettu, niin sen jälkeen illallisella ja kerroit siinä näistä Galbraithin ajatuksista, joita pidit suuressa arvossa ja siinä yhteydessä niin nimenomaan sitä, että miten tämä niin kuin tuotannon organisointitapa on muuttunut, että omistaminen on muuttunut yhä enemmän sellaiseksi, että osakkeenomistajat odottaa osinkoja
ja se organisointi, tuotannon organisointi on palkkajohtajien tehtävää. Ja niin kuin tämän tyyppisen analyysin pohjalta niin sitten se kehittely, jossa lähdettiin siitä, että myöskin talousjärjestelmää pitäisi voida demokraattisesti ohjata, muun muassa juuri näistä syistä, niin se oli minusta hyvin kantava ajatus, varsinkin tässä Sosialistiseen Suomeen -kirjassa. Sitten tämä suomalainen ratkaisu, niin sehän oli ehkä vielä enemmän kytketty niin kuin siihen käytännön poliittiseen tilanteeseen, mutta että siitä, nimenomaan siitä avautuviin näköaloihin. Ja samalla tavalla kehiteltiin siinä tätä demokraattisen yhteiskuntamuutoksen mahdollisuutta. Ja tämähän sitten oli varsinainen ärsyke tuonne rajan taakse, koska Novoje Vremja kirjoitti siitä ensin ison artikkelin, jota kommentoit sitten Suomen Kuvalehdessä, ja sitten juuri Graassin tämän oman vastakirjansa. Se Graassin niin kirja levitettiin Suomessa paljon. Kyllä, joo. Se oli APN julkaisema suomeksi. Ja Graassinhan sitten myöhemmin, mehän tapasimme hänet myöhemmin 2000-luvun taitteessa, ja hän pahoitteli sitä, että hän sai ensinnäkin tehtäväkseen kirjoittaa tämän, tehtäväkseen olla hyvin aggressiivinen, jota hän kovasti pahoitteli, ja sitä, että se niin kuin teki mahdottomaksi sitten asiallisen keskustelun siinä vaiheessa niistä asioista, joita olitte käsitelleet. Että kyllä se niin kuin hyvin isoksi asiaksi noteerattiin myöskin tuolla rajan takana se teos, ja sitähän se olikin nimenomaan niin kuin aatteellisesti ja tämän aatteellisen itsenäisyyden osoituksena. 60-luvulla suuri tapahtuma tietysti oli sitten geopoliittisesti oli Tšekkoslovakian miehitys. Se tuli 68 syksyllä, Koivisto oli pääministerinä. Se vaikutti eurooppalaiseen kehitykseen, mutta erityisesti myös SKP:n sisäiseen kehitykseen sen jälkeen. Miten arvioisit tämän Tšekkoslovakian miehityksen vaikutusta niin kuin SKD:lle ja ennen kaikkea SKP:n myöhempään tulevaisuuteen? No sehän niin kuin reväytti tämän sisäisen jakautumisen, joka oli jäänyt muhimaan sen puoluekokouksen jälkeen, jossa Arne Saarinen valittiin puheenjohtajaksi. Ja sehän muhi sitten sen pari vuotta, tiedonantaja julkaistiin monistettuna tiedotuslehtenä SKP:n Uudenmaan piirissä. Mutta yhtäkkiä sitten vuoden 68 jälkeen, jolloin tämä erimielisyys suhtautumisessa Tšekkoslovakian miehitykseen jakoi SKP:tä, niin tiedonantajalla oli resursseja ryvätä julkaisemaan useampana päivänä viikossa ilmestyvää sanomalehtiä. Se niin kuin reväytti tämän muhineen jakautuman aivan avoimeksi ja organisoi, sitten vähemmistö organisoitui itse asiassa sen jälkeen sellaiseksi liikkeeksi, jota se oli niin kauan kuin SKP:tä siinä muodossa oli olemassa. Sehän oli mielenkiintoista, että niin Eleä kuin monia muitakin meistä, jotka olimme hyvin kriittisiä tähän Tšekkoslovakian miehitykseen nähden, niin vaadittiin sitten muuttamaan kantansa. Ja ellei sitä tapahdu, niin Elellähän suoraan ilmaistiin, että meidän täytyy sitten ryhtyä toimenpiteisiin, ellei muutosta kantaan ilmoiteta. Että kyllä se rankkaa se painostus oli ja juuri tästä syystä. Meillä Suomen Pankissa johtokunnalla on yksi suuri etu, ja se on se, että me kutsutaan edelliset johtokunnan jäsenet joululounaalle. Ja puolitoista vuotta sitten paikalla oli Mauno Koivisto ja Ele Alenius, ja aina kokosin kysymyksiä, jotka oli jäänyt mieleen. Ja mä kysyin Mauno Koivistolta, että miten se Hertta Kuusinen suhtautui sinun hallitukseen tänä aikana, siis 68 ja 70. Niin Koivisto oli mielenkiintoinen tarina. Hän sanoi, että kerran, kun hän oli vähän kuumana siellä ministeriaitiossa, Hertta Kuusinen käveli ministeriaiton eteen, laittoi kädet reunalle ja sanoi, että saisiko tämmöinen vanhempi täti-ihminen sanoa, älä ole noin ärhäkkä. Ja hän katsoi, että se oli hyvin myönteinen lausunto. Ja tähän liittyen muistan sitten, Elle jatko näin, että
että Hertta puolusti minua Moskovassa. Ja mitä, onko sinulla tästä Hertta, miten se menee tämä Hertan rooli tässä loppuvaiheessa? No kyllä minä koko ajan ymmärsin niin, että Hertta sympatisoi sitä uudistumista, mikä SKDL:ssä ja SKP:ssä tapahtui, mutta oli aika varovainen ilmaisemaan sitä kovin äräkkäästi, kun sovelsi itseensäkin tätä ohjetta ilmeisesti, mutta sellainen käsitys mulle jäi. Vaikka en ollut hänen kanssaan yhtä aikaa eduskunnassa, koska hän jäi juuri niissä vaaleissa sitten pois, jolloin tulin itse eduskunnan jäseneksi, niin kuin pääjohtajakin. Muistan hyvin, ihan hyvä. Hyvä, jos mentäisiin nyt Suomen Pankkiin, kun ollaan näissä tiloissa, otetaanpa pieni video Suomen Pankista tähän väliin. Sinä olet henkilökohtaisesti vaihtamassa roolia aktiivipoliitikosta, ainakin parlamenttipoliitikosta Suomen Pankin johtokunnan jäseneksi. Ja kysyisinpä nyt, että mitä ihmettä sosialisti ja SKDL:n puheenjohtaja tekee kapitalistisen maan keskuspankissa? Mitä ihmettä siellä tehdään, niin. Enkä nyt tarkoita aivan sitä päivärutiinia, vaan vähän aivan, tässä syvällisemmässä merkityksessä. No kuule, ensin minä haluaisin sanoa, että minä nyt aivan olen jättämässä aktiivisen tai aktiivipoliitikon rooliakaan. Siis tuo on tosiaan totta, tai oikea määritelmä, että parlamentaarikon ura, se on nyt sitten niin kuin jäänyt taakse. Mutta kyllä tässä maassa niin poliittista toimintaa voi harjoittaa myöskin parlamentin ulkopuolella. Ja näin minä näkisin, että minun tehtäväni on todella toimia yhteiskunnallisessa elämässä hieman nyt toisella tavalla, siis tuolta pankin kautta. Mutta mitä siellä pankissa? Mä nyt katsosin, että Suomen Pankki on hyvin tärkeä instituutio suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja siellä mä nyt yritän sitten tuoda esille niitä näkemyksiä, joita minulla on, siis sitä ajattelutapaa, mitä minä olen tähän asti sen poliittisen toimintani aikana edustanut. Ja siellä minä nyt yritän sitten tuoda esille niitä näkemyksiä, joita minulla on, siis sitä ajattelutapaa, mitä minä olen tähän asti sen poliittisen toimintani aikana edustanut. Mennäänpä vähän noihin nimitystapahtumiin. Antti Kuustera on tutkinut Suomen Pankin historiaa tehdessään nimitysprosessin kaikki vaiheet. Miten ihmeessä Elina-Liisa tuli johtokunnan jäsen? No se tarinahan menee suunnilleen näin, että johtokunnan pitkäaikainen jäsen Are Simonen, joka muuten oli ensimmäinen jäsen pankin johtokuntaan, jonka Kekkonen oli nimittänyt samana vuonna, kun hän nousi presidentiksi. Are Simonen oli viimeiset vuotensa sairaana hyvin paljon, ja pankin sisällä nähtiin jo, että hänen aikansa alkaa olla loppu. Ja aika hyvissä ajoin silloinen pankkivaltuusmiesten puheenjohtaja Harri Holkeri oli keskustellut presidentti Kekkosen kanssa, että mikä on sitten tämä järjestys, miten Simosen seuraaja tullaan nimittämään. Ja Kekkonen oli ehdottomasti sitä mieltä, että Ele Alenius on sopiva henkilö tähän. Tosin hän muistaakseni oli siinä valitellut, että mitkään niistä viroista, mitä hän on Aleniukselle tarjonnut, ei tahdo kelvata. Koska siinä hän oli ollut ainakin tullihallituksen pääjohtajuus. Jarmo Uutto tuli siihen. Ja. Ilmeisesti vielä muutama ministerin pestikin oli ollut siinä esillä. Mutta joka tapauksessa asia oli sitten pankkivaltuustossa esillä. Ja siinä se ei ollut aivan itsestäänselvyys. Siellä oli hyvin värikkäitä henkilöitä siihen aikaan, kuten Tuure Junnila. Ja siinä pöytäkirjassa, jossa tätä asiaa hyvin perinpohjaisesti käsiteltiin, Tuure Junnila oli hyvin värikäs lausunto tästä valinnasta. Säästetään loppuun, mulla on se tässä nimittäin. Ja noin, joka tapauksessa sitten pankkivaltuusto ymmärsi kyllä aika hyvin. Alustavissa äänestyksissä oli ilmeisesti niin, että Junnila ilmoitti ja vastusti nimitystä, mutta oikeastaan muut oli sen kannalla. Ja sitten ratkaisevassa äänestyksessä Junnilakin äänesti tyhjää. Joten se oli
poikkeuksellisen yksimielinen päätös hänen valintansa silloin 1977. Mitään, mulla on tämä keskustelupöytäkirja täällä ja Tuori Junnila puhui ensimmäisenä ja hän oli tyylin taituri. Olit samaa mieltä tai eri mieltä, mutta tyylin taituri ja hän käsitti laajasti eli Alenyyksen ominaisuuksia ja sitten hän päättää sen, että ensin tuli kritiikki ja sitten Alenyyksellä on myös sellaisia henkilökohtaisia ominaisuuksia, että hän hyvin soveltuisi tänne. Tosin se, että hän uskoo demokraattiseen sosialismiin, todistaa sellaista henkisen rakenteen tiettyä hyväuskoisuutta, joka pankinjohtajalle oikein sovi, mutta ehkä siitäkin voisi parantua. jos katsotaan tämä johtokunta tähän väliin, niin tässä näette kuvassa johtokunnan vähän myöhemmin. Miltä vuodelta on tämä kuva? Haluaisin, että 1982. Tämä on sen jälkeen otettu kuva, kun Koivisto on lähtenyt ja Karjalainen on pääjohtaja. Voitko kertoa näistä henkilöistä? Ne on melkein kaikille tuttuja, mutta... Mun täytyy vähän parantaa tätä. Siinähän on silloisen johtokunnan nuorimpana jäsenenä Seppo Lindblom, joka oli muutamaa vuotta aikaisemmin tullut vuonna 1982 johtokunnan jäseneksi. Ja hänhän oli taloustieteilijä myös. Ja sitten Ele Alenius on hänen vieressään sitten hyvin massiivisena tuossa taustalla Pentti Uusivirta, joka kuului presidentti Kekkosen luottomiehiin nimenomaan kauppapoliittisissa kysymyksissä. Ja pankissakin hänen vastuullaan oli muistaakseni valuuttakysymykset ja tämän tyyppiset asiat. Sitten on silloisen johtokunnan pitkäaikaisin jäsen Ahti Karjalainen, joka oli noussut itse asiassa johtokuntaan jo samana vuonna, kun Ele Alenius oli väitellyt, eli vuonna 1958, ja jonka ura johtokunnassa jatkui sitten vuoteen 1983. Ja sitten Rolf Kullberg, joka tosiaan oli rekrytoitu pankkiin nimenomaan pankki- ja keskuspankkialan erityisasiantuntijana. Hänellähän oli tausta ainakin silloisesta Pohjoismaiden yhdyspankista ja taisi olla valtiovarainministeriössä. Oli vähän aikaa ylijohtajana. Ja sitten viimeisenä on, siinä täytyy silloin olla jo Harri Holkeri, joka oli noin nimitetty johtokuntaan pankkivaltuusmiesten puheenjohtajan paikalta vuonna 1978. Tämä kuva löydettiin, niin vaikka tässä ollaan edustusasussa, niin mä haluaisin sen laitettavaksi tähän, koska tämä on todennäköisesti ainoa kuva, joka on johtokunnasta, jolloin Ahti Karjalainen oli pääjohtajana. Eli tämä on ilmeisesti otettu kahden itsenäisyyspäivän vastaanoton alla. Tämä on syöty ateria. Elian Oluksella ei ole kunnianmerkkiä, munilla on. Ja Ahti Karjalainen oli pääjohtaja. Sitten vuotta myöhemmin tilanne oli muuttunut. Mutta kun Elian Alenius jätti sitten eduskunnan, missä määrin hän osallistui poliittiseen toimintaan niin kuin Eskorellän piirissä tuon aikana? Joo, eli hän jatkoi puheenjohtajana sen kautensa loppuun. Siitä oli sovittu tämän nimitysprosessin yhteydessä ja sitten sen jälkeen vielä Eskorellän liittohallituksen jäsenenä ja hyvin keskeisesti myöskin Eskorellän sosialistien toiminnan organisoijana ja hyvin, hyvin tärkeänä hahmona nimenomaan tässä sosialistien toiminnassa. Sosialistien toimintahan virisi nimenomaan silloin, kun Ele tuli Eskorellan puheenjohtajaksi ja jatkui oikeastaan koko sen ajan, kun tuo sen muotoinen järjestörakenne oli olemassa. Sosialistithan ne sodan jälkeen olivat SKDL:ssä mukana omana puolueena, sosialistinen yhtenäisyyspuolue, jonka toiminta loppui 50-luvun alkupuolella. Ja tämä oli tavallaan niin kuin jatkoa tähän ja siinähän pohdittiin sitten hyvinkin paljon sitä, että mikä olisi se tarkoituksenmukaisin tapa, jolla sosialistien omat aatteet ja poliittiset tavoitteet pääsisivät SKDL:ssä esille. Ja siinä toiminnassa Ele oli hyvin aktiivinen. Ja se, mikä minusta oli valtava muutos Elen puheenjohtaja-aikana, oli se, että sen jälkeen ja sen aikanakin niin SKDL oli
sellainen itsestäänselvä neuvottelukumppani silloin, kun neuvoteltiin hallituksista tai keskeisistä poliittisista asioista. Siihen astihan se oli ollut 50-luvun, 60-luvun alkuun asti niin kuin itsestäänselvästi poissuljettu neuvotteluista. Nyt oli tässä suhteessa tapahtunut erittäin suuri muutos, ja sen tekijänä Ele on kyllä ollut aivan ratkaiseva. Palataanpa sitten Ele Aleniuksen tehtäviin Suomen Pankissa. Mistä hän vastasi, Antti Kuusterä? No hän tuli Aare Simosen jättämälle paikalle, ja ne tehtävät alkuvaiheessa aika paljon noudatti sitä, mitä Aare Simosella oli ollut. Eli siinä oli setelipaino, oli yksi vastuualue, sitten oli rahahuolto, sitten vähän myöhemmin haarakonttorit. Ja itse asiassa, kun katsoo pankin vuosikertomuksesta, niin vuosien saatossa tämä tehtävämäärä kasvoi aika runsaasti, mutta tämä ydin oli nimenomaan setelipaino ja rahahuolto. Ja mä luulen, että tässä tehtävässä Ele Alenius joutui painiskelemaan aika lailla oman tuntonsa kanssa, koska nimenomaan 80-luku oli se vuosikymmen, jolloin setelipainon asema alkoi muuttua, siitä alkoi tulla pikkuhiljaa itsenäinen osakeyhtiö. Ja katsotaan vielä tämä seteli kuitenkin, katsokaapa kenen allekirjoitus siinä on. Siinä on Ele Alenius ja kuka on toinen tässä mennä? Reijo Mäkinen, joka on ylikasvattaja Reijo Mäkinen. Joo, tämmöisiä etuuksia ei enää pääjohtajilla ole, eikä johtokunnia sillä nykyisin. No, joka tapauksessa nimenomaan pankilla oli aika laaja tämä haarakonttoriverkosto, 12 haarakonttoria, ja nimenomaan tämä yleinen pankkitoiminnan muutos, ATK ynnä muu, johti siihen, että tämä haarakonttoriverkosto alkoi olla liian raskas. Ja tätä käsiteltiin johtokunnassa oikeastaan vuodesta 1981 lähtien. Tehtiin erilaisia muistioita, työryhmiä, joiden johdossa Ele Alenius oli osittain. Johtokunta päätyi sitten 80-luvun puolivälissä siihen, että on toteutettava tämmöinen aika radikaali leikkaus. Sen sijaan pankkivaltuusto tyrmäsi nämä ajatukset täysin. Ja nämähän oli nimenomaan asioita, jotka on pankkivaltuuston ja eduskunnan päätettävissä. Ja tästä alkoi sitten semmoinen aika tiukka neuvottelu, joka päättyi sitten muistaakseni vuonna 1990 tehtyyn päätökseen, jonka mukaan 8 haarakonttoria lakkautetaan. Ja näin sitten seuraavana vuonna myös tapahtui. Ja itse asiassa tämä on siinä mielessä merkittävä päätös, että se kehitys, joka 80-luvulla tapahtui keskuspankissa, niin se oli ennakkosoittoa sille, mitä koko pankkijärjestelmässä tapahtui. Siitä olisi itse asiassa yksityisten pankkien ollut syytä nähdä, että nyt alkaa olla muutokset edessä. Mutta meillähän yksityisellä puolella henkilökuntaa lisättiin vielä 90-luvun alussa. Tässä kun puhutaan näistä seteleistä, niin on sanonut, että on paikalla Antti Heinonen, joka on ollut EKP:n setelipuolen pääjohtaja ja on tehnyt loistavat kirjat Suomen seteleistä ja euroseteleistä. Mä luulen, että täällä on sitä kirjaa saatavillakin vielä saattaa olla, joka on, se on valtava historia. Ja Antti on siinä tehnyt todella pitkän uran. Setelipainossa oli vielä tämmöistä poliittista painetta, luottamusmiehet vaihtui. Ja oliko se niin, että ensin oli eskodilainen luottamusmies ensimmäisessä vaiheessa? Saatto hyvin olla. No, mä muistan, että oli, ja sitten siellä tuli sosiaalidemokraatti, että miten näitä hoidellaan. Että siinä oli tämmöistä poliittistakin jännettä. Se oli iso talo, setelipaine tuona aikana. Mä olin silloin pankkivaltuustossa aika pitkään, kun Ele oli pankinjohtaja. Ja mun täytyy sanoa, että Harri Holgerin kuva vastaa, että kyllähän Elellä on omat käsitykset, mutta hän kantoi paljon huolta, että johtokunnan esitykset menisivät läpi ja sovussa elettäisiin. Silloinhan pankkivaltuustossa oli silloin aika paljon, oli paljon vartijana, se päätti koroista. Usein unohdetaan, nyt puhutaan rahapoliittisesta komiteasta, niin se oli pankkivaltuusto, joka päätti tietysti, ja ne ei ollut aina ihan helppoja tilanteita. Korolla oli todellinen merkitys kuin tänään. Mutta mentäisikö nyt seuraavaan meidän viimeiseen filmiin? Ja sitten tullaan lähemmäksi näitä viimeisiä kirjoja, jotka Eli on kirjoittanut. Mikä historia on todella vienyt eteenpäin noin suuressa mittakaavassa, niin mä sanoisin, että loppujen lopuksi tiedon kasvu, tiede, teknologia. Tiedon kasvuun, no on tietysti suuria aatteellisia virtauksia ollut, mutta siihen on perustunut esimerkiksi teollistuneisuuden
syntyminen, teollisuusyhteiskunta. Me olemme käyneet lävitse teollisen ja nyt tämmöisen jälkiteollisen aikakauden. Henkilökohtaisesti minulla on semmoinen käsitys, että ihmiskunta on siirtymässä uuteen aikakauteen, korkean teknologian, tietokoneiden, automaation aikakauteen, jossa tuottavuus tulee voimakkaasti kasvamaan, tulee uusia valtavia sosiaalisia ongelmia. Mutta aika paljon sitä, mistä me on puhuttu viimeisen vuoden aikana kaikkialla, tämä kysymys, miten teknologia, että kumpi on suurempi muutostekijä, teknologian muutos vai globalisaatio, mutta tiedetään, että molemmat on vaikuttanut merkittävästi työn luonteeseen, tulevaisuuteen, tuonut toisaalta kasvua, toisaalta luonut eriarvoisuutta, erittäin isoja kysymyksiä. Miten sä Kalevi, arvioisit näitä kahta viimeistä kirjaa? No niissä hänen näköala näihin 70-luvun kirjoihin verrattuna niin vielä laajenee sillä tavalla. Sitä hän ennakoi jo silloin vuonna 1985 ilmestynyt kirja sosialistisesta ideologiasta tässä aikakauden murroksessa. Mutta sitten nämä 2000-luvun kirjat, niin niissä nimenomaan lähtökohtana on koko ihmiskunnan kohtalo. Siinä mielessä, kun tuossa filminpätkässäkin tuli esille, se, että tämä teknologia on tehnyt valtavat mahdollisuudet sekä hyvään että pahaan ihmiskunnan henkiseen ja aineelliseen kukoistukseen ja toisaalta totaaliseen tuhoon. Sen vuoksi nämä demokratian haasteetkin tulevat toisaalta syvemmälle siihen, että rationaalisten ihmisten pitäisi pystyä ohjaamaan myöskin talousjärjestelmän kehitystä sen ratkaisevilta osiltaan. Ja sitten toisaalta demokratian pitäisi laajentua niin kuin globaaliksi, maailmanlaajuiseksi. Ja se termi, mitä Eletässä käyttää, uusi valistus, jossa niin kuin humanismi ja rationaalinen ajattelu ovat yhdessä, joka on niin kuin tavallaan sen valistusajan uusi versio, tähän aikaan sovitettu versio, niin se on sellainen punainen lanka ja johtoajatus, jonka itse olen niistä kirjoista nähnyt ja kokenut. Ja siellä on erittäin mielenkiintoista ajankohtaista yhteiskunnallista analyysiä, joka myöskin tähtää sitten pitkälle tulevaisuuteen, että ei ainoastaan niin kuin globaali ja koko tämän planeetan säilymisen, elämän säilymisen täällä sen näköala, vaan myöskin sitten pitkälle tulevaisuuteen, että millä tavalla ihmiskunnan tulisi toimia, jotta näiltä uhkakuvilta vältyttäisiin ja nämä uudet mahdollisuudet pystyttäisiin käyttämään hyväksi. Mikä sinun yhteenveto olisi, jos arvioidaan Eli Alenyusta poliittisena päättäjänä ja vaikuttajana? No, Eli on ollut, niin kuin jossakin kirjoituksessa todetaan, on ollut niin kuin vasemmiston omatunto, mutta voi sanoa, että hän on ollut politiikan omatunto sillä tavalla, että politiikka ei ole vain niin kuin nyhräämistä näissä päivänpoliittisissa ongelmissa ja päivänpoliittisissa kiistoissa, vaan että sen tehtävä on nimenomaan avata näköaloja laajemmalle, sekä alueellisesti laajemmalle että nimenomaan tulevaisuuteen. Että tämä niin kuin humanismin, rationaalisuuden, demokratian, näiden yhdistelmästä syntyy se, mikä voi avata ihmiskunnalle tulevaisuuden näkymän. Tuossa tulee mieleen, että oikeastaan sinun ja Elen tehtäviä yhdistää vähän samat kaaret. Te olitte sosiaalisen opiskeliiton puheenjohtaja, joo, molempia, koska miten ne menikään? Ele oli ensin, kuka tuli sitten? Jori Paile. Sitten tuli Kalevi Kivistö, joo, ja sitten tuli... Sitten taas Ilpo Halonen oli silloin varapuheenjohtaja, kun olin puheenjohtaja, ja sitten 70-luvun alusta taistolaiset... Reijo Kalmankurki ja Juhani Ruotsalo. Joo. Onko historia kirjoitettu, jos on kaikki samoissa kansissa? En ole ainakaan nähnyt. Joo, kiitoksia. Nyt teillä tulee tilaisuus sitten kysymyksiä, mutta mä haluan käyttää tätä tilaisuutta sillä aikaa, kun mietitte, niin yhteen kysymykseen Kalevi Kivistölle. Sitten 1981, kun Eli oli tullut jo pankkiin, niin se oli Eskodellan
puheenjohtaja ja ministeri, niin meillä sisäpolitiikassa tapahtui aikamoisia käänteitä. Huhtikuussa 21 Hannu Lehtilä, joka on täällä, haastatteli tuolla Katajan nokalla Mauno Koivistoa, joka antoi ymmärtää niin, että ei hän lähde, pääministeri ei lähde niin ikään kuin nautti eduskunnan luottamusta. Ja sehän oli niin kuin ennen näkemätön haastattelu. Tämän päivän valossa ei nyt kauhean yllättävä, mutta silloin se oli yksi tapahtuma. Tuo oli sitten elokuu, jolloin sitten presidentti Kekkonen sairastui ja asteittain siirtyi sairaslomalle. Voitko kertoa lyhyen version, mikä on se iso tarina, mitä tässä on jäljessä? Olit pöydän ääressä. Täällä kukaan muu ei ollut siellä silloin, kun nämä molemmat asiat tapahtuivat. Joo, kyllä. Oli maanantai-aamu, tulin töihin muutaman minuutin yli 8 ja sihteeri sanoi, että pääministeri on soittanut ja pyytänyt tulla käymään silloin huhtikuussa 1981. Ja silloinhan oli ollut hallituksessa esillä tämä sove-paketti ja nämä sosiaali- ja terveysministeriön valmistelemat lait. Ja Kekkoselle oli sellainen viesti sitten välitetty, että pääministerin jahkailun takia niissä viivytellään, koska siinä oli tiettyjä erimielisyyksiä SKDL:n ja muiden hallitusryhmien välillä. Ja pidettiin itsestään selvänä, että hallitus joutuu eroamaan, koska Kekkonen oli Aarne Saarisellekin näin sanonut, että ainakin pääministeriä vaihdetaan. Ja Aarne Saarinen rehellisenä miehenä, kun toimittaja kysyi, niin kertoi täsmälleen sen, mitä hänelle oli sanottu. Ja oli minusta erittäin hyvä, että kertoi, koska se avasi tämän tilanteen ja teki tämän toiminnan avoimeksi. Ja silloin sitten, kun meni hänen luokseen, niin hänen pöydällään silloin maanantai-aamuna oli iso nippu valtiosääntöopillisia kirjoja, joissa osa oli jo aika lailla kellastuneita sivuja ja sitten siitä moderneihin kirjoihin, ja hän kertoi keskustelleensa valtiosääntöoppineiden ja muun muassa eduskunnan puhemiehen Johannes Virolaisen kanssa, ja kaikilta saaneensa sen käsityksen, myöskin kansleri oli sitä tukenut, että eduskunnan luottamus on se, jonka varassa hallitus toimii, ei presidentin luottamus. Ja hän aikoo nyt tällä tavalla toimia, eikä aio tehdä siitä meidän erimielisyydestämme muiden hallitusryhmien kanssa hallituskysymystä. No me sovimme siinä, että pannaan vielä kerran työryhmä töihin, että voidaanko se karsia umpeen se erimielisyys, ja se onnistui. Mitään erimielisyyttä ei sitten ollut, ja tosiaan hallitus jatkoi. Ja tämä oli siinä mielessä historiallinen tilanne, että nyt sitten todella katsottiin, kenen luottamuksesta hallituksen koossa pysyminen riippuu. Ja sitten syksyllähän tämä... Otanko siihen vielä? Hannu Lehtilä voisi kertoa, että keksitkö sattumalta mennä Katajan nokalle kysymään häneltä haastattelua sit tuossa kohtaa, vai soittiko joku, että nyt voisi tulla tämmöinen? Sehän oli ihan ratkaiseva juttu, se tuli Suomen kansan tietoon silloin sen jälkeen. No, itse asiassa niihin aikoina oli sellainen päivystys jo Pasilassa olemassa ja varmasti muissakin mediataloissa, että kun jotain tämmöistä vinkkiä tulee, jos saadaan pääministeri niin kun mikrofonin äänen, niin käydään käsiksi, käydään kimppuun. Ja meillä oli Pasilassa, oli semmoinen, televisio siirtyi väriaikaan, silloin oli tämmöinen värikoulutus siellä. Ja mä nuorimpana sitten joudut, mun sanottiin, että Ropponen ja Kitul sanoi, että me lähdäpäs sinä sinne. Ja oli hiton huono keli vielä, vähän niin kuin tuli vettä ja tuuli kovasti tuolla Katajanokan päässä. Sitten me lähdettiin Leif Salmenin kanssa sinne, ja koska TV Nyt tuli aikaisemmin, niin Lefa teki sitten ne kaksi haastattelua, siinä Koivisto ei sanonut yhtään mitään. Ymmärrän hyvin. No, se on sun käsitys. Niin sitten tuli mun vuoro, ja sitten olikin niin, että siinä sitten rupesi jo suut aukenemaan, että hetkinen, mitäs täältä tulee oikein. Ja sitten kipin kapin kiitettiin haastattelusta, se oli joku 5 minuuttia, 6 minuuttia pitkä, kipin kapi Pasilaan, ja sitten Leffa sanoi, että jumalauta, nyt tuli kova juttu. Nyt pannaan käännetään heti sitten myöskin ruotsin kielelle. Ja se ajattiin sitten kahdessa lähetyksessä sellaisenaan uutisissa sitten se koko haastattelu, ja siitä se lähti liikkeelle. Eli se oli näin. Jälkeenpäin sitten on tullut monta tällaista, jotka ottaa tavallaan kunnian, että minäpäs järjestelin ne toimittajat sinne ja niin poispäin. Tämä on hyvin semmoinen niin kuin tavallinen kuvio.
että näin tällaisia niin kuin kuninkaan tekijöitä sitten jälkeenpäin tulee, mutta tämä on se todellisuus, jonka kerroin, niin se kävi näin. Kiitos. Hän sanoi, että nyt on lentopallossa siirretty vaikeutettuun peliin. Joo, kyllä, kyllä. Sanaa vielä. Joo, kyllä. Ja mä olin häntä niin kuin aika usein pääministerinä ollessaan haastattelua käynyt Tähtelässä ja kaikkea sellaista, että me olemme molemmat varsinaissuomalaisia, niin tämmöinen vähän mutkikas ja epäselvältä tuntuva ajattelu oli tuttua. Oliko se nyt silloin selvempää kuin nykyisin? En ole ihan varma. Mutta miten tämä syksy, 21 sitten, se elokuussa? Joo, tuo kevään loppunäytössä oli sitten se, että kun ne lait tuotiin sinne hallitukseen, niin sosiaaliministeri, joka oli silloin Katri-Helena Eskelinen keskustapuolueesta, niin oli esittelevä ministeri ja valitti hyvin suuren ääneen, että kun tällä tavalla pitää hätäillä, että hän ei ole edes kerinnyt lukea näitä läpi, näitä esityksiä. Ja koko ajan oli puhuttu, että pääministeri yrittää viivytellä näiden esittelyä. No sitten syksyllähän oli kysymys budjetista. Ja totta kai budjetissa on aina paljon keskusteltavaa ja paljon erilaisia mielipiteitä. Ja koko sen budjettikäsittelyn ajan niin varsinkin Paavo Väyrynen yritti saada aikaan niin kuin rintamalinjoja sillä tavalla, että sosiaalidemokraattien ja SKD:n välille olisi tullut sovittamaton ristiriita ja hallitus pitää siinä muodossa purkaa ja siirtyä uuteen aikaan. Siinä oli tietysti taustalla se, että he tiesivät tarkemmin, mikä on presidentin todellinen kunto. Ja kun siitä sitten illalla myöhään siellä Kesärannassa neuvoteltiin ja pidettiin välillä ryhmäkokouksia, niin Koivisto tuli minun luokseni ja pyysi kahden kesken keskustelun ja sanoi kahteen kertaan hyvin vakavasti, että nyt pitää löytyä sopu. Aika loppuu. Ja silloin kyllä arvasi, että mistä tässä on kysymys. Ja niinpä sitten aamulla me olimme kolmeen Pekkaan pääministerihuoneessa, Koivisto, Rekola ja minä. Ja Rekola sukkuloi sitten keskiryhmien välillä ja meidän kesken. Ja siinä sitten syntyi sellainen esitys, jota Rekola kannatti. Hänhän oli vaan kielenä hallituksessa. Ja esitteli sen keskustalle ja silloin tultiin siihen, että hallitus sai budjetin aikaan. Ja kun se tapahtui noin kello 10, niin kello 11 presidentille myönnettiin lääkärin todistuksen perusteella sairasloma, kuukauden sairasloma, joka sitten johti lopulliseen eroon. Kiitos, tämä oli hieno muistikuva. Ei jatketa tästä, palataan Eli Aleniukseen. Mutta täytyy sanoa, että Eli Aleniuksen kanssa otettiin yksi matka Amerikkaan, Yhdysvaltoihin aikanaan. YK-valtuus, eduskunta lähetti ulkoasiainvaliokunnan valtuuskunnan YK:hon, ja se oli, mitä johti Raimo Ilaskivi. Ja silloin huomasin, että Raimo Ilaskivi ja Eli Alenius on väitellyt samana vuonna taloustieteestä. Ja sitten se oli kolme nuorta miestä mukana, oli Paavo Väyrynen, Pekka Vennamo ja minä. Kyllä te oli varmaan kestävistä mun siinä porukassa, eli te usein miettineet, että Maija oli vielä mukana, mutta kyllä he huumorilla suhtaudutte meidän nokkeluuksiin. No niin, nyt olisi yleisöllä tilaisuus sitten kysymyksiä, oliko täällä, joo, Risto Uimonen, oli hyvä. Tämä kysymys lähti siitä, kun katsoin Eli Aleniuksen haastattelua sillä hetkellä, kun hän siirtyi Suomen Pankkiin. Eli hän sanoi siinä, että hän näkee, että politiikkaa voi tehdä myös, vaikka ei ole aktiivipoliitikko, ja edistää sitten siellä Suomen Pankissa näitä omia näkemyksiään. Ja muistan itse sen, että se oli aika dramaattinen tämä Elen siirtyminen Suomen Pankkiin, koska mä kuulun samaan ikäluokkaan kuin Erkki Liikanen, suurin piirtein vähän on vanhempi, mutta katsottiin jo silloin 66 eduskuntavaaleja ja mä katsoin niitä telkkarista Oulussa. Ja sitten Eli Aleniuksessa nousi niissä väittelyissä tähdeksi ja hän oli sitten SKD:n tällainen henkinen johtaja sekä pääsihteerinä että puheenjohtajana. Ja se oli vähän niin kuin pettymys, että hän niin kuin tällaisen sivusta seuraajan silmiin, että hän vetäytyi sinne Suomen Pankin hiljaisuuteen ja rauhaan. Ja seurasin tietysti jo ammattini puolesta sitten tässä vaiheessa jo hänenkin edesottamuksia Suomen Pankissa ja Suomen Pankin toimintaa, mutta
minusta näytti siltä, että Ele vähän niin kuin hautautui sinne Suomen Pankkiin. Ja tätä kysyisin nyt varmaan, Ele voi itsekin vastata, mutta... Ei anneta Elelle tällä puheenvuoroa, niin, Antti Kuusterä, Antti Kuusterä ja Kalvi Kivistö voivat varmaan sanoa sen, että pystyykö hän sitten niin kuin tavallaan tätä ajatustaan toteuttamaan Suomen Pankin johtokunnan jäsenenä, että pystyykö hän jotain omia asioita erityisesti ajamaan, ja hänen tämä toimenkuvansa oli sellainen, että siihen ei oikein ideologia mahtunut. No mä voisin ensin vastata, että kyllähän Ele Aleniuksen linja Suomen Pankin johtokunnan jäsenenä oli se, että ensisijaisesti hän noudattaa niitä periaatteita, joita Suomen Pankin johtosääntö johtokunnan jäseniltä edellyttää. Mutta eihän tämä pakota häntä muuttamaan perusajatuksiaan miksikään. Joo, minä tietysti en osaa Suomen Pankin näkökulmasta asiaa ajatella muuten kuin tietysti siellä tehdään isoja ratkaisuja. Sanotaan esimerkiksi devalvaatioratkaisut silloin 90-luvun alkupuolella. Kyllähän niissä, totta kai niissä silloin ne näkemykset, joissa sekä tiedollinen pohja että sitten tällainen aatteellinen pohja, niin totta kai ne vaikuttaa siihen, minkälaisia kannanottoja otetaan. Hyvin niin kuin korkealla tasolla, että sillä ei ole päivän politiikan kanssa välttämättä mitään tekemistä. Ele vaikutti tietysti sillä tavalla SKD:llä hyvin paljon, että oli mukana SKD:llä liittohallituksessa ja tosiaan, niin kuin kerroin, sosialistien toiminnassa. Hauska tarina, minkä kerrot siinä muistelmissasi, oli se, että kun sitten siellä Oulun liittokokouksessa 79 tulin sinun jälkeen puheenjohtajaksi, niin kun siellä oli näitä kansainvälisiä valtuuskuntia, niin bulgaarit oli ihmetelleet kauheasti, että miten se seuraava puheenjohtaja puhui niin kohteliaasti siitä edeltäjästä. Ei ollut tapana. Ei. Siellä oli vähän toinen menetelmä. Yleensä edeltäjät oli kadonnut jonnekin, kun valittiin seuraava siitä vaiheessa. Joo. Tämä on loistava pätkä näissä muistelmissa. Sitten viimeinen yleisöpuheenvuoro Mikko Pyhälä. Tai kysymys, joo. Ensin pieni anekdootti vaan. Ele Alenius oli ensimmäinen Suomen hallituksen ministeri, joka puhui Vietnamin sodan vastaisessa mielenosoituksessa vuonna 1967. Ja mielenkiintoista, että Yhdysvaltain suurlähetystö ei protestoinut. Millähän tämä voisi selittää? Ja toinen kysymys, joka vaatisi pientä selitystä. 70-luvun alussa sinisalolaiset käynnistivät vimmatun kampanjan, että SKDL:n ohjelmasta täytyy poistaa sosialismi. Mikä siinä oli takana? Mihin pyrittiin? Kalevi voi kertoa tämän. Joo, sosialismi. SKD:n ohjelmassa oli keskusteluaiheena jo silloin, kun SKD:llä perustettiin. K.H. Wiik, joka oli entinen SDP:n puoluesihteeri, tuli SKD:n sodan jälkeen ja vaati voimakkaasti, että ohjelmasta pitää tehdä sosialistinen. Silloin SKP ei sitä hyväksynyt ja vastusti sitä ankarasti sitten vielä 60-luvulla, jolloin tuota ohjelmaa tähän suuntaan muutettiin. Ja siinä oli tietysti takana se, että ensinnäkin sosialismi niin kuin ajatuksena ja se, millä tavalla se toteutetaan, se on niin kuin SKP:n ja laajemmin sitten kansainvälisen kommunistisen liikkeen monopoli. Se tapa, jolla he ajattelevat, se on ainoa oikea ja yhteistyökumppaneiden ei saa lähteä niin kuin sotkemaan näitä selviä ympyröitä. Ja minä uskon, että siihen se niin kuin viime kädessä perustuu, että näin haluttiin tehdä sodan jälkeen. Siinä varmaan oli takana sitten myöskin se, että SKD:llä olisi niin kuin yhtenä skenaariona voitu ajatella tulevan sen tyyppinen niin sanottu kansanrintama, jollaisia näissä kansandemokratioissa oli, jotka nyt olivat sitten enemmän tai vähemmän kulissiorganisaatioita. Ja senkään takia sen ei pitäisi näihin ideologisiin ratkaiseviin asioihin puuttua. Se äsken kysyjä oli Mikko Pyhälä, joka oli suurlähettinen Latinalaisessa Amerikassa. Ja hän vaikutti pankkivaltuuston erääseen ulkomaan matkaan merkittävästi, koska lähdettiin sinne, sitä johti Timo Kalli, oli mukana Pekka Ravi, Ben Zyskowicz, Jutta Urpilainen. Ja Ben Zyskowicz vaati, että jos Latinalaisessa Amerikkaan mennään, pitää tehdä näin sosialismin kummajainen, että täytyy mennä johonkin sosialistiseen maahan. Ja esitettiin, että on Venezuelaan. Pyydettiin häneltä lausuntoa, niin sinulle lähdetään sanoa, että liian epävakaa maa, menkää Kuubaan. Osoittautui kaukon näköiseksi. Sillä viikolla alkoivat Kuuban talousreformit ja ensimmäinen askel oli se, että
tavarataloissa parturi sai vuokrata oman tuoliin. Se oli kova, kova askel. Mutta nyt mä haluaisin kiittää tästä, tässä Kalevi Kivistöä. Hienoa, että pääsit tänne. Antti Kuustera, meidän historiankirjoittaja. Kiitoksia, Eli, että olet ottanut tämän niin ihan tyynesti tämän keskustelun myöskin tässä. Kiitän myöskin yleisöä. Täällä on meillä suuri ilo järjestää tämä tilaisuus täällä Rahamuseossa. Kiitos kaikille.